Moi YouTube! Tänään mulla on asiaa. Tänään tulee 2 videoa, eli tämä ja toinen video, joten olkaa valmiina. Mulla on sen, mä teen mun pikkuveljen autolla tai sellaisella leikkimopolla. Mä teen temppuja, joten tää on nyt tällainen video, että mulla ei ole silleen näihin 3 videoon, mikä on tullut eka, toka ja 3. Ja tämä, ja se mun uusi kanava, ja spessu-aloitus. Niihin ne ei ole tavallaan aiheita, mutta nyt on tulossa kunnollinen aihe. Joten mä teen mun pikkuveljen mopolla temppuja, eli hyppyjä tällaisia, että ne ei ole mitään hyviä temppuja, että en mene mihinkään rampista enkä mihinkään, että koska se on liian pieni. Mutta onneksi mä osaan sillä tehdä temppuja. Mä oon nyt harjoitellut tosi paljon. Ja ottakaa pikkuhetki. Pikkuveli tuli tänne. Eli mä unohdin sanoa, että kuka tässä on. Eli jos saitte tässä terveä, me ollaan jo puolessa välissä tätä videota. Eli mä varmaan sanoinkin, että mä teen pikkuvelin mopolla sitä temppuja. Joten nähdään sitten. No, miksi tää on puolessa välissä tää video, jos mä sanoin, että se on nyt tässä tää video. Eli tää on nyt tässä tää video. Ja nähdään silloin. Eli se olisi tässä moro ja heippa!